Mä oon Petrus, Marttilan Petrus ja mä oon Sipoosta kotoisin ja mä oon siinä 6-7 vanhana saanut ensimmäisen skeittilaudan ja se sitten syrjäytti ajatukset muista lajeista ja mä oon ollut siihen sitten koukussa siitä lähtien. Olen addikti. Se taisi olla se oli varmaan muut pojat, isommat pojat, ketä aika semmonen perustarina, että näki, että joku omisti semmoisen skeittilaudan silloin ja se oli varmaan se oli sitten 97 se varmaan oli tai 98 jotain semmoista ja veti hienoja temppuja koulun pihalla sille ja mä tietenkin halusin oppia myöskin ne temput tekemään ja sit mä sain kinnuttua oman laudan. Faija löysi ensimmäisen laudan ojasta, se oli poikki ja laho täysin ja muuta ja sieltä tuli kuitenkin hypitty. Mä muistan, että se tuli hypittyä vaikka se oli 2 osassa oikeesti silleen, että se ei ollut enää edes yksi lauta, vaan se oli vähän niinku rullaluisti. No se varmaan nyt tänään taas on todistettu, että se ei ole niin vaikeeta. Että se tavallaan se näyttää helpolta ja se on vaikeampaa kuin miltä se näyttää, mutta ihmisillä on yleensä ajatus, että siinä satuttaa itsensä tosi nopeasti ja että sitä ei kannata edes kokeilla, koska en mä pysty tohon noin, että en mä pysty hyppää siinä ilmaan sillä laudalla tai tehdä noit temppuja ja se on vähän omituinen ajatus, koska kyllä yleensä ensimmäisellä kerralla kun tulee porukkaa kokeilemaan, niin käydään läpi ensin rauhallisesti ne alkeet ja niin edelleen ja kyllä se poikii hedelmää jo, että kyllä ensimmäisellä kerralla on varmasti hauskaa ja pysyy sen laudan päällä ja se alkaa siitä luonnistumaan. Mikäköhän tähän oikein nyt? Aika vaikea. Niitä on niin paljon noita hyviä ja hulluja, varsinkin hauskoja tilanteita. Melkein joka kerta kun mennään skeittaamaan, niin tulee uusi juttu, mikä on mega hauskaa ja naurattaa ja kavereiden kanssa on kivaa. En mä osaa nimetä yhtä hauskaa tilannetta tai kaikki aika laudan päällä niin on pelkkää plussaa. No menee vaikka oman kodin parkkipaikalle, missä on joku tasamaa. Et ihan missä vaan, et ei tarvii olla mikään skeittipuisto tai niitäkin on nykyään, niin tulee kuin sieniä sateella ja melkein joka pitäjästä löytyy oma melkein kuntien välinen kilpailu, että kello on hienoja skeittipuisto, mutta ei sinne tarvii välttämättä mennä heti alkuun. Et voi aloittaa jossain ihan tasamaalla kotipihalla, jossa on betonia tai laatotusta tai asfalttia, niin ihan vaan semmoselle. Sitten jos ei ole omia välineitä, niin sitten tietenkin skeittipaku tulee paikalle.